kilpailuun. Suonissani yllää täyssynteettinen rallipormula ja Mika on paalupaikalla. Viimeinen valo syttyy ja sammuu. Voi voi, Mika saa huonon lähdön, mutta jää kakkoseksi. Voi tätä tykitystä, kuunnelkaa näitä ääniä. Mika pysyy hyvin perässä ensimmäisen mutkaan ja Tsikani on vaikea. Tämä on erittäin vaikea. Sakali tämä toinenkin. Jäkkinen ohittaa! Hän pääsee ohi Williamsista. Tätä ilon ja onnen hetkeä, katsokaa tätä tykitystä. Voi Suomen suuri poika, että tämä on iloinen hetki. Pärjääköhän tämän? Matti, sun täytyy muistaa, että tää on vasta ensimmäinen kierros ja ollaan vasta alkumetreillä. Ei peli ole vielä pelattu. Kyllä, minua nyt jännittää aivan hirveästi. Tämähän on siis viimeinen osakilpailu. Ja jos Mika voittaa tämän, pisteet ovat 80 ennen tätä. Ja jos Mika tämä voittaa, niin se tuo maailman mestaruuteen Suomeen. Tää on hyvin nopea rata. Tätä kaikki kunnioittaa. Täällä kuoli asentaja. Asenna. Ayrton Senna kuoli Imolassa. Tää on vaikea rata kaikki. Ja tämä on Tsikani. Ja loistavasti Mika jälleen. Siis McLaren meillä suorastaan lentää. Nyt oi ja haukkasi. Kyllä, nyt on Mika onko mulle oma poika? Mä oon sanonut aina, varo Sikani, mut älä Sakali. Sakali haukkas äsken, mut tilanne hallinnassa. 290 kilometriä tunnissa. Tässä on 300. Tässä on Ayrton Senna parhaimmillaan 325 Goodyearin pehmeillä seoksilla, mut nyt ollaan eri luokissa. Meillä on kierroksen rajoittimet, mikä ei ole niin kuin ennen. Silloin kun mä olin huipulla, me laitettiin 300-350 parhaimmilla suorilla. Monte Carlossa päästiin vain 2,5. Ja taas Sakali, ja hän hoitaa kyllä ammattimaisesti suorastaan. Oma poikani. 5,5 sekuntia kakkosevaan olevan Williamsin. Villeneuviin, joka tulee perässä, mutta hänellä ei ole mitään. Ja Schumacher, ja nyt meni, ai. Häkkinen seinään. Moottori pysyy käynnissä. Oi. Moottori huutaa, mutta hän pääsee jatkamaan. Nyt saamme... Nyt pitää enää. Nyt kestääkö moottori? Nyt on vain siitä enää kiinni. Ohjaaja vaihtaa sisäkameraa ja kuunnelkaamme pienen hetken tuota V10 Mercedes-moottorin mylvintää. Hyvältä kuulostaa. Pääkatsomassa näkyy juuri Martti Ahtisaari vaimoineen. Oi, spinnahti! Mika, pois sieltä hiekalta ja kaikki vetävät ohi! Ei kaikki vielä vetäneet, hänhän... Toisiksi viimeinen kierro ja Häkkinen 4. Nyt ei hyvältä näytä. Mitäköhän siinä tapahtuu? No, musta näytti, että sen nurmikokeikan jälkeen oli sen verran huono pito, että olisi pitänyt ehdottomasti lähteä vaihtaa renkää. Nyt hän saavuttaa. Miten lentämällä hän saavuttaa? Miten tuo on mahdollista? Ja ulkokautta hän yrittää ohita, mutta ei, hän näyttää heille ohitusmerkkejä. Noilla renkailla lähtee ulkokautta ohi. Nyt hän syöksyy, ja Schumacher yrittää ykköseksi, mutta ei. Häkkinen tulee! Ja ohit, ei. Ja Schumacher tuuppaa kuten tavallista, mutta tällä kertaa käy köpelösti. Joo. Katsotaan nyt mitä komissio taas sanoo. Tuostakin ohitusyrittää. Varmasti tulee Häkkiselle 20 tonnin sakot. Sitä ei tiedä. 20 tonnia on niin pieni raha näissä piireissä maailman mestaruudesta. Se ei ole juuri mitään. Itselläni on Villeneuve edessä ja Häkkinen vetää turboruuvista. Häkkinen vetää turboruuvista ja se on siinä. Mikä on mulle oma poika? Mä olen nyt kyynel silmässä. Oi tätä iloa ja onne taitaa sittenkin tulla maailmanmestaruus Suomeen, vaikka huonolta näytti. Voi että herran pieksut minä olen onnei. Pitkäksi menee. Ei hallitse tilanne. Matti, mä oon sanonut aina, älä hehkuta niin paljon. Ja peippaako, riittääkö? Ei riitä hevosvoimat tälle. Schumacher tulee jo takakoppaa. Ai ja Schumacher ei vielä luovuteta. Häkkinen osaa lentää tuolla hopealla. Ei saa hehkuttaa ennen kuin kisa on ohi. Tää on aivan turhaa sulta. Alaa mua keke, alaa! Häkkinen tulee vielä kerran!
Mutta... Matti, mä lupaan, että mä vedän sua turpaa kasino edessä tänä illakomaan jurrissa, jos sä oot nyt hehkuttanut turpaa. Ei, joka yksi mutka jäljellä ja Häkkinen jää. Tämä kisa on menetetty. Sumilla toimii auto. Mercedes ei ole suorilla mahdollisuuksia. Ei mitään mahdollisuuksia. Maailmanmestaruus menee Saksaan ja Ferrarille Italiaan. Ja ei! Ja Häkkinen yritti liikaa! Häkkinen ei! On yrittänyt. Ei! Ferrari on tehnyt. Ei! Tämä ei voi! Ferrari on voittanut. Saatana!